Mutta moro. Sori Jeppe, ettei päässyt paikalle. Näin suurta ihmettä, olisi ollut hieno tulla todistaa ihan paikan päälle, että sä joskus menet naimisiin. By the way, sori vitusti, että meni ennen sua naimisiin, sä oot aika vihainen siitä varmaan. No, anyway, tässä kuitenkin suon ajatellen, niin päätin ottaa muutaman drinkin tänään sitten ja vähän juhlistaa tätä sun naimiseen menoa, kuten kuvasta näkyy. Kyllä joo, ja siis mulla on ollut se etu, että mä oon tehnyt täyspäiväisesti tätä hommaa, että en tee mitään muuta. Nyt mulla tulee jonkun verran olemaan opetusta Jyväskylässä. Anyway, hauskaa olisi ollut paikalla olla. Täällä on tietenkin ihan kiva, paljon kivempaa, of course. Paljon kivempaa. Vähän tulee tätä viinaa otettua ja on täällä aika paljon hyvännäköisiä kissojakin, mutta älä saatana kerro Katalle. Vähän se on aika tyly, jos Kata saisi tietää tästä. Mutta ei siinä mitään. Ei saatana, se näki. Juokse Jeppe, älä saatana tee sitä. Unoha se naimisiin. Anna olla, mene pois, käydä!